Moro! Perjantaita kaikille. Se on kuulkaa iltapäivä 3 ja me ollaan täällä nyt. Siis mitähän mä heräsin yhden jälkeen, kun puhelin soi ja hoitaja soitti leikkauksesta varmistelupuhelun. Ja oon vähän huonosti nukkunut. Jossain vaiheessa sain unta, mutta kesti tosi pitkään, niin kun sain unta. Ja pojat ja Janna valvo aamuun asti. Sitten ovat nukkuneet. Nyt heräs sitten viimeinenkin. Janna heräs tossa kans sitten. Ja herätettiin se. Ja, eli minä ja Saana ollaan tossa oltu hereillä pisimpään. Ja sit pojat heräs. Ja sitten ruvettiin Jannaa ravisteleen kanssa, että nouseppa. Että jos on valvottu aamuun asti, niin ei voi mitään. Okei. Mutta kaikki hyvin täällä. Päivä on vaan tänään lyhyempi. Mennään ajoissa nukkuun. Ei vaan kyllä johonkin joku tietty aika nyt annetaan, ettei aamuun asti saa valvoa. Mutta illalla on tarkoitus mennä taas saunaan. Ja nyt on syöty muroja ja voileipää. Ja jossain vaiheessa teen sitten ranskalaisia, heitä uuniin ja herkutellaan semmosilla sitten. Mutta nyt on tuommoinen aamupala meillä menossa. Joo. Hoitaja tosiaan soitteli ja se on nyt näin mä siirtynyt puolella tunnilla. Oli niin kuin aiemmin, että 7:00, mutta se onkin 7:30 se siellä pitää olla. Ja varmisteli nuo ohjeet. Ja oli siis, että Ozempikki mukaan, mutta mä en taida viittiä ottaa sitä mukaan, koska mä voin sen ottaa täällä kotona sitten vähän myöhässä. Se on kuitenkin semmoinen jääkaapissa säilytettävä ja niin en tiedä. Katsotaan, miten käy. Mutta voihan sen tietysti pussukkaan laittaa. Katsotaan. Joo, tuolla on Janna nyt muroja syömässä ja pojat jatkaa peliä ja Lauri ei ole vielä ottanut mitään evästä. Janna, taikka tuolle Saanalle tein kanssa tuossa ruisleipää, kun tein itselleni ja täytyy kysellä tuosta, että ottaisiko toi Lauri vaikka leipää, että vähän söisivät kanssa. Mulla on tää ihana violettipaita päällä ja mulla ei ole siis mitään, tää on tämmönen minimekko mulla nyt, mulla ei ole niinku mitään leggingsejä jalossa. Tää on sen verta pitkä, että täällä kotona voi olla ihan näin. Mut jossain vaiheessa täytyy mennä viemään roskat ja katsoa posti. Tänään on postipäivä, niin se täytyy hoitaa ja tiskiä on tuo mukavasti. Ja eikä ollut yhtään rahantienaajia nyt paikalla. Et täytyy katsoa, kai mä jossain vaiheessa tiskaan ne pois. Mutta näin. Tämmöistä meille tänne, aika rauhallista. Mutta voidaan jossain vaiheessa kuvata vähän, kun alkaa jotain tapahtuun täällä. Kimpleemi on pelattu tyttöjen kanssa tosi paljon. Eilen pelattiin ja tytöt pelasivat vielä illalla tuossa keskenään. Ja puhuttiinkin, että mun täytyy ostaa muumikimple tänne mummulaan. Kun kimplen haluaa nostaa ja kun kerran muumikimplekin löytyy, niin muumiversiona se täytyy sitten hankkia. Se on sitten peli, mitä paukuttaa. Mummulassa ei ole pelejä ollenkaan. Yksi nyt kahdestaan ja jees. Mutta katsotaan. Tule. Täällä tenavat sekoo. Lauri teki itsellensä hampurilaista tossa ja se on nyt kuulemma jähtymässä. Haluan niille laittaa kohta ranskalaisia ja lisukkeita uuniin. Mutta mun olisi pakko vähän tiskata. Kukaan ei suostu tiskaan, eli se on mun homma. Jihu. Oi. Tää tiskaaminen on kaiken tylsin mummuilussa. En halua käden hommaa. Mutta taas jotain täällä on nyt kuitenkin pakko tiskata. Janna kävi viemässä roskat ja haki postin ennen kuin tulee ihan pimeä. Tajusin tossa, että alkaa niin hämärtään, että jos joku kävis hakee. Ja eikä siellä ollut kuin silmäaseman mainos. Janna katseli vähän silmät pyöränä, kun mä sanoin, että tämmöstä toit mulle.
että etkö parempaa postia sitten voinut tuoda. Joo. Pelailtiin tosiaan tuossa pari erää pimpleä ja ei saa huutaa. Ja sitten tytöt vie pelailija. Minä olen tuossa vastaillut kyselyihin, kun kuulun niihin kaiken maailman paneeleihin. Hoitanut niitä tuolta puhelimesta pois. Uuni lämpiää nyt tuossa, kohta heitetään nuketteja ja ranskalaisia. Sitten meillä jää vielä lihapullia ja makkaraa seuraavaan satsiin, jos huomenna tehdään vaikka semmoista. Mutta näin. Poillaan tuo vielä hampurilaiset, kun jäi niinku 4 ja pojat ei ole kauheasti kaikki. Niin niille jäi hampurilaiset nyt sitten. Joo. Mä tein eilen illalla itselleni banaania ja viinirtaleita ja sitten yöllä, kun en saanut nukuttua, niin söin viinirtaleet loppuun. Ja hyvin ne säilyy tuo kylmässä. Nyt voisin tehdä itselleni taas tuossa oikein kunnan salaati, mihin tulee ananasta ja omenaa ja banaania. Semmosin. Sitten mä oon vähän muokkaillut mun tilausta tonne Prismaan, kun en mä sen huomenna tuo, mun täytyy vaan muistuttaa sitä. Niin se onkin ihana se noutoaika. 1-10 voi niinku hakea, eli ei tarvi kiirehtiä, voi hakea sitten kun siltä tuntuu. Ja sitten kun tulee noita nassikoita hakee, niin hakee sieltä laatikon sitten ja siellä ei ole mitään pakasteitakaan, ei oo, ei. Saan sitten tuossa loppuajalle evästä ja sitten kun leikkaus on ohi, niin on kotona sitten valmiiksi juttuja. Joo. Tämmösiä. Kyllä tää kiva, kun tulitte mun kanssa kiskaan, nyt tää sujuu. Toi vedenkeitto on ihana. Sit on nyt tosiaan nuudeleiden tekoon käytetty ja voisin kyllä tuossa vaikka hopeeteetä itselleni tehdä. Jos. Katsotaan, teenkö hedelmäsalaattia vai voileipää, niin vois pistää hopeeteetä tuleen kanssa. Joo. Kaappi tyhjenee mukavasti. Jogurtti ei ole tehnyt kauppaansa, noin purkkijogurtit, ja niissä alkaa olemaan, osa taitaa olla päivän yli tai jotain. Mä pistän sitten tuonne lapsille mukaan. Ne on onneksi hapanmaitotuotteet, niin ei ole huonoja, vaikka olisi sen muutaman päivän ylikin, kun on kylmässä pidetty, niin ei ole huonoksi mennyt sitten. Joo, sieltä karat pelleilee, pojat pelailee ja on se. Joo, mitäs? Missä tässä tuosta nyt vien oikein? Mulla on tuossa leikkuulauta ja juustohöylä ja oli siellä yksi kattilakin vielä. Se on nää tästä pois. Ihanaa. Tulee tiskit tiskalle. Tää on kivampi olla. Kaikki tosta pois ja siellä oli varmaan saanan muukin. Pistetään se välillä pois. Pojat on tuonne kaikki osuutensa karkeista. Tytöillä on mun mielestä vielä karkkia. Saana on kovalikka säästää. Just kun me ei noita Saana jako niinku puoliksi, niin me ei nyt jaettu jokaiselle omaa. Ei ollut niitä irttäreitä. Oho. Mitäs tänään nyt sitten tehdään? Outer Banksia katsotaan. Sitä ei jaksettu eilen kauhean. Katsottiinko me pari jaksoa? Ei jaksettu katsoa montaa jaksoa. Ja mua väsyttää nytkin niin, että en tiedä. Ja sit toi mun ajatuksen kulku on välillä ihan hullua. Mä puhun ihan pehmeitä. Ja unohdan juttuja. Ja no, tää on tätä.
otetaan noin, mulla on noin nuudelipihdikit tossa. Ilmeisesti kattilaan jäi vielä nuudeli ja Saana illalla söi. Siinä varmaan jäi sitten vielä pikkusatsi nuudelia. Saatetaan syödä pois. No niin, on kuulkaa tiskattu. Mä oon tässä nyt juoksuttaa vettä ja huuhtoon. Ja toistelen, niin mä pistän paussille. Leikkaus on mielessä koko ajan. Mulla muuten se jalkapohja, se parani silloin sillä toisella koronakuurilla ja levolla, kun oli sitä, että olin täällä kotona vaan, etten liikkunut missään. Mut nyt pikkusen on semmoista polttelua, tai siis niin, semmoista pientä kipua tuntuu tuo jalkapohjassa. Et se on vähän niin kuin se olisi tulossa takaisin. Mutta se on nyt sitten sama, se kyllä vaan paraneekin sitten tuossa tulajalalla. Ei kauheasti kävellä, kun tulee leikkaus ja paljon lepoa, vaikka sitä jomppaa siinä välillä onkin, niin silti. Ja tämä on nyt sitten ilmeisesti sitä, mitä ne sitten seuraa tuolla Ourasormuksen sovelluksen kautta. Koska siellähän on tietysti Koksan sähköposti ja sinne menee heille niin kuin tietoa tuosta. Myös kaikki nämä, mitä mulla on nytkin ollut, niin menee noi tiedot tuonne sinne. Niin ilmeisesti ne jotenkin seuraa sitten sitä jumppaamista ja semmoista, että kun mä palauttelen itseeni siitä ja teen sitä jumppaa, koska se näkyy tietysti sykkeinä ja se pystyy niinku lukeen, että treeni, kun on niinku semmoista yhtäjaksosta, niin se laskee semmoiseksi. Että varmaan niissä papereissa oli joku selostus, mihin sitä käytetään, mutta ei se niin ole väliä mun tarkkaan tietää. Mutta se on huomannut, että syvä uni on mulla hukassa usein, eli sitä on tosi vähän. Sitä on ihan siis tosi harvoin on niin kuin syvää unta kunnolla, että se on mulla usein punaisella. REM-unta välillä on ihan ok siellä, mutta tosiaan se syvä, mä en tiedä, että kuinka paljon se sitten, kun REM-unihan on tärkeetä ja joo, koittakaa olla näkisti, mummo ottaa video. Hei, mummo ottaa video, niin nyt käyttäydytte. Ei mitään hölmöyksiä huudella. Joo. Se taitaa olla koko toi uunikin lämmin. No te pääsitte nyt tähän huusteluunkin mukaan, niin mä höpötän. Höpötän vaan. Joo, kauhean niin kuin kuumeen. Pieni jännityskin siihen leikkaukseen nyt kyllä on, että se on nyt tulossa niin kuin semmoinen enemmän positiivinen kuin negatiivinen. En mä pelkää leikkausta. Ja sitten muahan ei nukuteta. Mä en kyllä pelkäisi sitäkään sitä nukutusta. Mutta se on se puudutus. Puudutus tehdään. En tunne mitään tuosta vyötärosta alaspäin. Niin. Se on ihan kiva. Ja sitten sieltä saa sen semmoisen rauhoittavan lääkityksen. Ja siinä joko nukuttaa, että sitten se pauke kuuluu ja semmonen siinä, mutta kyllä se ei siellä aika pitkäksi käy siellä pöydälläkään ollessa, että kyllä se sen verran vahvaa se lääkitys, että siellä on semmosessa vähintään jonkinmoisessa horteessa. Paitakaan ei paljon kastunut. Nonni, kyllä mä nyt on, kuulkaa hyvä. Älkää mylvikö lapset. Kiltit pienet. Mä hain ranskalaisia. No niin. Mä tein tässäkin virheen. Mun olisi pitänyt ostaa 2 pussia ranskalaisia. Oli siis suunnitelmissa, että ostan 2 pussia. Mutta unohdin ja ostin vain 1 pussin.
tässä oli kaksi. Mä en nyt, mä saan ranskalaisiin vähän tollain. Rajoitetusti. Uskoisin, että toi riittää, toi määrä kumminkin. Ja sitten me laitetaan kaikki nuggetit. Nugettejakin ostin liian vähän. Me tuota serkkujen kanssa otettiin niitä lihapiirakoita, niin ei laitettu nuggetteja. Niin nyt niitä piti olla 4 pakettia, eli 2 pakettia kummallekin porukalle. Tää päivä on liian sikä nopeasti. No on mennyt, kun sä heräsit 3 aikaa, niin ja kello on 4:30. Kato, sä oot ollut niin vähän aikaa hereillä. Me on vähän nukuttu onnemme ohi tänään, mutta kun se oli se yö mullakin huono, niin sitten kävi näin. Mutta ei haittaa. Jaha, jollain toi riski. Nää on hankalia, vaikka siinä on toi, että vedä tästä, niin ei niitä aina saa. Joo, nyt niillä on sitten noita nuketteja tossa. Montako näitä? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20 jaettuna 4, 5 jokaiselle. Ukki. Noin. Sinne heitetään. Sitten on vielä ranskalaisia ja muita tuota huomiselle. Sekä kun huomenna tehdään evästä. Huonot valot nyt, koska ollaan tosiaan jo näin pitkällä päivässä, että 4:30 ja ulkona pimeätä ja näin. Voitko lopettaa? Joku siellä pelleili. Mutta kiitos. Palataan. Janna kattelee tuo mummun videoa. Alasit kuvaamaan. Sana ei saa kuvata, mutta Sanalla on täällä korutehdas menossa. Siellä on vaikka mitä. Voi hitsit. Siellä on Saanan lempinäyttelijän nimi. JJ tosta Outer Banksista. Mummulla on tässä banaania, omenaa ja ananasta. Tämmönen iso kulho. Ja muutama sipsi. Prillasia pitää jättää illaksi. Niitä, niitä on purkissa tuo. Mä toin nää poikien huoneesta. No kivaa. Okei, okay, tämmöstä. Me Anna saata sitten meille illalla ne lopuksi. Yes. Okei, okay, nyt syödään no, tämmöstä. Ollaan päästy iltaan 6:30. Janna kattelee tuo mummun videoita ja pelailee puhelimella. Ja Saana pelaa jotain peliä. Ja... okei. Okay. Kävin pistään saunan päälle, jos en saanut sitä vielä sanottua, sitä tulin kertoon. Lauri ei tuu tänään saunaan meidän kanssa ja Riku haastoi mut tuohon löylykisaan, koska Janna ei, Riku haastoi ensin Janna, mutta kun Janna ei voi tulla löylyyn. Niin muuten Janna, mä sanon sulle tässä vaiheessa, että mieti jotain kivaa leikittävää sinne saunaan. Jos sä täältä tarvit vielä jotain lelua, niin ota mukaan. Joo, mä mietin kyllä. Joo. Mä voin ottaa tötterö. Juu, tuoppas mullekin tötterö. Niin tota, unohdin. Mä puhuin tossa jo aiemmin, että taidan ottaa tuutin ja unohdin. Mutta tota... Sit kun haet, niin tuo mulle mennä. Se hakee mulle Jussi. Janna, tuo mulle! Janna, tuo mulle mehuja! Ei se nyt tuonut. Oikeesti. Sä voit samalla kysyä pojilta, haluuko ne. No mä voin kohta käydä kysyä. Mä nyt näytän mun korun. Älä kuvaa mua sitten. Mä en osaa. En mä sua kuvaa. Ota nyt. On tota korua. Joo, oikeestikko. Noin, tommosen on tehnyt hän. Odottakaa nyt. Hieno koru. On. Siellä se vääntelehtii. Pikku Saana. Älä huuda. Tämmöstä meillä on täällä, joo. Me pelattiin kimplejä tossa, mutta Janna villiintyi vähän liikaa, niin me pidetään taukoa kimplestä. Ja... niin voitti. Se on aika huono pelaan, kun se voitti 2 kertaa. Ei me tykätä siitä. Niin me ei enää pelata sen. Ei me haluta pelata tommosen kanssa, joka aina voittaa. No niin, huijataankin. Sun täytyy muistaa, että me lasketaan leikkiä. Sanna. Älä nyt huuda.
Mutta tosiaan, sitten mä lupasin, että kun tullaan saunasta, niin tehdään voileipiä. Ei, kyselin tuossa, että vaaleita vai tummaa, ja otin sulaan sitten Gallupin tulosten mukaan. Ja... Mä en ota mitään. Mä otan jogurttia. Ei ole pakko ottaa, juu, mutta otin tosiaan vaaleita ja tummaa sulaa molempia, niin tehdään rosvopaistijuustoleipiä ja sitten kuoritaan viimeiset kaksi kurkkua. Pojille toinen ja meille toinen. Eikö ja pojille puolikas? Pojille kokonainen kyllä ja teille kokonainen, niin sit saa dippailla. Vähän on sipsejä vielä, niin katsotaan mitä sieltä vielä löytyy ja jaetaan ne sitten porukan kesken. Mulla on vielä sitä hedelmäsalaattia tuolla ja kiva ilta edessä. Aion sinnikkäästi istua löylyssä. En lähde, taikka mä luulen kyllä, että Riku voittaa, mutta menen tulle. Pistin, pojat oli eilen laittanut pyykkinsä koneeseen suoraan. Mä pistin ne nyt pyöriin sinne. Saana siinä heilutteli. Pistin pyöriin pyykit ja ne on pesse, kun me mennään saunaan ja pistetään sitten noin, mitä nyt on päällä, niin koneeseen pyöriin. No niin, onko siellä ihania? Onko se kaikki JJ:stä? On. Okei, no niin. Semmosta, mutta mä rupean syömään tuuttia ja vien noille mehuja, että noille pojille. Ja... Mä en ole poika. Ja Saanalla. Morjens, ja täällä perinteinen terkkoja saunasta. Kyllä vaan. Mä lopasin vihdoin vaikean tasoitamaan koko noni päivän yrittäjä. Saana on pelannut jotain peliä ja nyt sä selvis sitten siinä. Käytiin saunassa Rikun kanssa. Tytöt lähti aiemmin, kun Jannahan ei voinut tulla löylyyn. Ja Riku voitti löylykisa. Meillä ei kyllä ollut niin kuin mitään sellaista hirveätä energistä intoosia. Riku löylytteli kaiken eniten meistä. Ja likat lähti sitten aikaisemmin. Ja mä jäin sitten sinne Rikun kanssa ja ajattelin, että mä odotan, että se kone pesee, mutta se tuntui pesevä ja ei, kyllä me lähdetään pois. Ja Riku ehdotti, että no tarjot vähän isompaa palkkaa, että jos joku tulisi hakemaan ne koneesta sitten. Mutta ei kelvannut kellekään se homma, en mä sitten ruvennut isompaa palkkaa tarjoamaan. Mä köpsettelin sinne itse. Eikä se ollut silloinkaan vielä pessy, mutta ei onneksi tarvinnut kuin pari minuuttia istua penkillä, niin piippas kone. Nyt on sitten poikien eiliset vaatteet kuivumassa ja tämän päivän, mitä laitettiin, niin koneeseen jo ovat kuivumassa. Ja Janna on kysynyt meiltä miljoona kertaa, että voidaanko saunan jälkeen pelata Gimplee! Ja me kyllä sanottiin Saanan kanssa, että me ei pelata sen kanssa enää, kun se kerran voittaa. Ei me tykätä semmosista, jotka aina voittaa. Mutta kyllä me pelataan sen kanssa. Jep. Niin säälistä. Tytöt söi tuossa. Saana söi jogurttia ja... Mä söin Janna... jogurttia ja leipää. Juu, Janna otti jogurttia ja teki leivän. Ja tuolla on nyt leipiä. Leipiä tarjolla, mutta pojat pelaa. Ja mä taidan mennä pistämään ne leivät pussiin. Ja en mä niinku... Vitti tuossa kauaa pitää noita juttuja. Täytyy kysyä niiltä, että oletteko kohta tulossa vai menettekö sitä itse laittaa, kun levitin kaikki tuohon nätisti. Että saa koota semmoisen kuin haluaa, jos ei kaikki halua jokaista ainetta siihen. Niin. Noin, siellä pikku Pelle Hermanni pelleilee. Mummo on ihan väsynyt, vaikka on herännyt yhden aikaan, niin mä oon tällään kelloon kohta 9, niin mä oon aivan sippi. Mä en oo yhtään väsynyt. Mutta, niin mä tiedän. Ja Saanakin katsoi mua silmät pyöränä, kun mä sanoin, että kello on jo sen verran, että niin juu, että eihän tässä nyt ole niinku, että tässä on oltu niin vähän aikaa hereillä tyyliin, mutta mitä? Tämmöstä. Mutta tässä meitin perjantai. Saunassa tuli taas käytyä, se on kyllä ihan kiva paikka. Paikka se sauna ja täällä alkaa porukka olemaan niin semmoista levotonta ja erikoista, että en tiedä mitä niille pitäisi tehdä. Mä taisin, mä oon varma, kyllä mä taisin jo hiuksia harjata. Ja
Siellä Janna laittelee meille peliä jo valmiiksi. Mä käyn juomassa ja lösähdän tonne sängylle. Meillä on siellä tarjotin pelin alla, niin me pelaillaan ja katsotaan, mitenkä pelit sujuu. Mä käyn ensin kattoo ne ruokajutut tuolta. No, ei sen ole väliä. Se on sininen tai vihreä ja mä oon punainen. Jep. Hei, pistetään pakettiin tällä. Kiitos kun oot ollut mukana. Ja hei, muistetaan jakaa hyvää mieltä. Hymyillään, autetaan. Ja jos on jotain vastoinkäymisiä jossain kaupassa ja näin, niin ei heti hermostuta. Yritetään aina miettiä se, että maailma ei kaadu siihen. Positiivisen kautta mennään eteenpäin. Sitä jatkan ensi vuonnakin sitä. Muutan itseäni positiivisemmaksi ihmiseksi ja näin edelleen. Nähdään taas.